Por bogey. Toimitu hiljaa se tossa, et ei sano yhtään mitä mä oon tää driverin käteen. Mitä nyt tapahtuu? Keppi tulee sun rinnasta sillä läpi. En se hiivasti niitä. Ai ai ai. Come on! Kuka käy oikein? Eikö se sallita? Vittu, mikä poweri. Tän takia me ei päästä lenkille. Nyt on kuva! Nyt on kuva! Klippi ja kuva! Klippi ja kuva, kaikki juttu! Ai mitä? Oi oi oi! En mä pysty ottaa kuvaa! Vittu ja pleke! Kuva! Kaikki juttu! Mutta oli vitusta vettä silmästä. Ei vittu. Tää on käsittämätön. Jiih. Jumalat. Oikee peli. Ei vittu. Uitu se on lauta. Tää jatkossakin puttailla vaan tällä. Destroy your retarded friend. Aaaa, get it! Täällä mä pistän suoraan aineen. Miten mä saan klipaa tuota? Clip that! Joku. Miten? Clip that! Miten mä teen se? Devetti. Share. En mä tiedä mitä mä painan. Videoleike. Se näytti, että sä huidesti jollakin pallosta ohi ja sit sä silti... No, ei se kaukana ohi. Kauhea niinku valmistautuminen ja sit...